Tuusulan Jokelassa. Oli vielä vanhan ajan rivitalo vuonna 2013. Aika oli sen melkein tuhannut. Kunnalta taisi tulla purkumääräys. Yksi vanha oli jo tuho poltettu, mutta tämä tulisi säästää. Tämän muistolla tein seuraavanlaisen runon. Ajan tuomi. Hetken sitä katselin siellä Jokelan pellolla. Itsekseni ajattelin, asunnot elävät tuhoa. Miksi ei voisi säästää ja ajasta muistella, uuden tunteen päästää, jossa voisi ihmiset asua? Siis, mihin menee Suomi, kun kuki ei ajan tuomi? Tämä alue on todella kulttuurihistoriallinen. Se tulisi säilyttää.